Vittu. Sitä ei ole merkillä. Tervetuloa uuden videon pariin. Ykkösen. Yes. Saatiin vähän aikaa sitten 100 tilaajaa täyteen. Ja ajateltiin, että tehdään 100 tilaajan spessu video. Ja. Tänään pestään pyykkiä. Joo. Pestään mun kalsareita. Eli meillä on kortit. Tää on tämmönen peli. Me ostettiin tämmönen peli. Tää on tämmönen peli. Hauska peli. Hullu laki, totta vai tarua? Täällä on ilmeisesti kysymys. Mikä tää on? Mitä nää on? Kortteja. Täällä pohjassa on esimerkki, mä voin lukea sen teille kaikille. Tässä on kortti. Jos olet Jos olet buddhisti munkki Tiibetissä ja tulevaisuuden suunnitelmisi kuuluu uudesti syntyminen, muista, että siihen tulee anoa lupa Kiinan valtiolta. Totta vai tarua? Sitten pitää vastaa totta vai tarua. Mä vastaan totta. Oikein. Oho. Yes. Hyvä. Ja Elkku olisi vastannut todennäköisesti tarua. Ja sit se olisi ollut väärin ja se olisi joutunut laittaa pyykkipojan naamaan. Elikkä koska sanan tilanne spesiaali, niin 100 kysymystä tai 100 korttia. Ja vuorotellen kysytään toisilta. Ja aina kun vastaa oikein, niin siirtyy aina vuoro seuraavalle. Aina kun vastaa väärin, niin joutuu laittaa pyykkipojan naamaan ja siirtyy vuoro seuraavalle. Muista katsoa video loppuun, siellä tulee hauska, tärkeä info. Maatio. No, maatio. Miksi ei tässä ole ohjeet? Sillä on narkolepsia. Hyvää huomenta, arvon kansa. Plus 15 vuotta. 5-2 pelaajaa. Hölynpölyä vai tositen totta? Totisin se totta. Kiva vittu näistä. Nää on niin halpoja, että näistä tulee varmaan jotain tikkuja. Kato, tääkin on mennyt rikki. Ai vittu, nää sattuu. Kumpi aloittaa? Haluatko aloittaa? Saanko mä aloittaa? Ei jumalauta. Miten pitkä kysymys? Kysymyksessä. Mä osais vittu puhua. Osavaltion sertifioiminen juustojen, kuten Cheddarin, Munsterin ja Monterey Jackin, tulee Yhdysvaltain Wisconsinissa olla laadultaan erittäin miellyttäviä. Laadultaan erittäin miellyttäviä. Totta vai tarua? Ei vittu, kun tää on jenkit ja niillä on niin vitun tyhmä, niin mä vastaan totta. Oikein. Yes. Totta. Yhdysvaltain Washingtonissa, lähes kaikkien julkisten rakennusten ovien tulee aueta sisäänpäin. Mikäli kulkusuunta on väärä, määrätään rikesakko. Totta. Tarua. Onko oikeasti? Ovien tulee avautua ulospäin, jotta ne eivät aiheuta tukosta hätätilanteessa. Niin, mutta mä luulin, että siellä menee just sellainen tyhmästi. Jossainhan menee tyhmä, jenkeissä jossain menee tyhmä, että ovetta oikein sisäänpäin. Mulle ensimmäinen pyykkipaikka. Venäjällä on vastoin lakia juoda tarjotusta maljasta, ennen kuin on kilistänyt lasia muiden kanssa. Totta vai tarua? Tarua. Tarua. Ei sentään. Venäjällä kuuluu hyvin tapoihin kilistää maljansa muiden kanssa. Niin ei se ole mikään vitun laki. Usko tai älä, vihreät autotallin ovet ovat lainvastaisia Kanadan esikaupunkialueella Kanadan Ontariossa. Totta. Se on tarua. Mutta säännökset kieltävät ulko-ovien maalaamisen violetin väriseksi. Fun fact. Ai vittu toi sattu. Mä en saa kohta mitään selvää. Älä vittu nää sanatkin. Kugneauksin kaupungissa Ranskassa on lainvastaista kuolla, mikäli perhe ei omista hautaholvia. Totta vai tarua? Mä luulin, että Ranska, tai luulen, että se on fiksu valtio. Mut toi voi olla kyllä totta. Mä sanon tarua. Totta. Onko? Niin lainvastaista kuolla. Joo, et saa kuolla. Mulla tulee itkuja just. Mä saattaa ihan vitusti jopa. Mulla alkaa niinku kyynelkanava oikees silmässä vuota. Karjasta vastuussa oleva henkilö ei saa toimia asemassaan päihtyneenä Englannissa ja Walesissa. No totta. Kyllä. Hyvä, mä olin ihan varma, että se on tarvi. Ihan Eurooppa pyykki, mä olen tottumuksessa aloitan pyykki päin. Kiitos, riittää. Nyt nää, ketkä taputti mulle. Ruotsin valuutan, eli ruotsin kruunun kuvaaminen on rikos. Totta vai tarvi?
Totta. Tarua. Platin kruunun kuva ei saa julkaista missään mediassa tekijänoikeuksien vuoksi. Kuvia saa julkaista ainoastaan, mikäli tiedotetaan esim. Uusien serverien käyttöönotosta. Okei, niin se on julkaisussa eikä kuvaamisessa. Okei. Mä katsoin, että sä laitat kieleen. Joo. Eikö siis se ole? Alkaa kuolema loppu. Yhdysvaltain Idahossa kannibalismi on ehdottomasti kiellettyä ja rangaistuksena on jopa 14 vuotta vankeutta. Poikkeuksena hengenvaaralliset olosuhteet, joissa ei ole muuta keinoa säilyä hengissä. Tää on paha. Mä sanon kyllä totta. Se on totta. Koska noista jotain pystyy päätellä, mutta sit taas saattaa vähän kusetusta. Mutta oikeasti jos ei ole muuta keinoa. Koska jos siinä ei ollut sitä, niin mä olisin vastannut Tarua. Tarvitset hallituksen luvan, jos aiot ostaa TV:n Etelä-Afrikassa. Totta vai Tarua? Totta. Totta. Miksi sulle huuvataan näin paljon? Leskeksi jäänyt nainen ei saa Filippiineillä mennä uudelleen naimisiin ennen kuin puolison kuolemasta on kulunut 301 päivää. Tarua. Se on Tarua. Mutta se on ollut laki ennen vuotta 2015. Tiedätkö, mitä mä ajattelin? Tällainen hämmin. Iso-Britannian parlamentin edustajat eivät saa käyttää haarniskaa parlamentin tiloissa. Totta vai Tarua? No, jos tuntuu, että on totta. Totta. Yksi tulee haarniskaa. Hirveä kolina. Syydetään kokous. Hei, mitä? Sillä sori, että Suomi myöhässä. Indonesiassa kerjääjä on virallinen ja lainmukainen ammatti. Totta. Se on Tarua. Ei vittu. Kerjääminen on Indonesiassa lainvastaista, kuten myös rahan antaminen kerjäläisille. Mä saan henkeä kohta. Mä tulin mun enäreihin. Loikasti alkaa kohta kuolla. Akropolin kukkulalla Kreikan Ateenassa on kiellettyä käyttää korkokenkiä. Totta vai Tarua? Totta. Totta. Ei se kukkulalla. Veikkaan, että se on johonkin turvallisuusjuttuihin. Vitu turvallisuudesta. Niin, me ollaan äijii. Nyt alkaa vataa vasenkin nelkana. Eli tulee itkuhien sarasen. Roomassa, Italiassa on laitonta pitää kultakalaa pyöreässä kalamaljakossa. Mä sanon Tarua. No, sehän on totta. Ei jumala vitun persel vittu. Pystyinkö mä puhumaan? Pysty helposti. Hyi heilu. Iso-Britannian parlamentissa on lainvastaista tukehtua kuoliaaksi. Totta vai Tarua? Mä sanon, että totta. Tarua. Erilaisia tarinoita asiasta liikkuu, ei kuitenkaan ole lainvastaisesti kuolla parlamentissa tai kuninkaallisessa palatsissa. Menettyneen ei myöskään automaattisesti järjestetä valtiollisia autoja. Onks toi paha? No ei. Ihan ajatellut toi. Jos löydät Intiassa maasta mitä tahansa, jolla on minkäänlaista rahallista arvoa, löydöstä tulee raportoida poliisille. Totta. Se on totta. Kahvijuonti on kiellettyä Keniassa. Keniassa? Tarua. Tarua. Kenialaiset ovat perinteisesti enemmän teen juomisen suosioita, mutta kahvi ei suinkaan ole lainvastaista sekään. Se on. Mikä vittu toi viimeinen sanotua sekään? Mutta kahvi ei suinkaan ole lainvastaista sekään. No, jos tää vittu Google-käyntäisi. Varmaan on. Jos hallustasi löydetään tupakoita. Mitä? Tuttiin saa. Jos hallustasi löydetään tupakoita futaalissa. Joo. Saatat joutua vankilaan jopa 5 vuodeksi. Totta. Mulla oli hyvä edes oma vastasi jotain, mulla oli keskittynyt. Tupakoita Butanissa. Moskovan Pride-tapahtuma on julistettu kielletyksi 100 vuoden ajaksi. Totta. Vittu, no, on nyt ties. Tai niin, koska on perusvenäjä. Alankovaissa et saa ajaa pyörällä, jos olet väihtynyt. Väihtynyt henkilö voi kuitenkin istua tandemin takapaikalla, koska silloin väihtynyt ei ohjaa pyörää. Mä sanon, että Tarua. Se on Tarua. Miksi? Koska se voi kuitenkin satuttaa itseasiassa siinä takana.
Myöskään takana istuu ei saa olla väihtynyt, koska hän vaikuttaa vyörän kulkunopeuteen ja osallistuu näin liikenteen kulkuun. No niin, hän voi sanoa. No, sehän on vähän niin kuin taiden vuon kaksi henkilöinen ajo. Niin jo. Joo. Yhdysvaltain Arkansasissa, onko se Arkansasissa? Arkansas. Yhdysvaltain Arkansasissa flipperi ei saa antaa enempää kuin 25 ilmaispeliä henkilölle, jolla on voittoputki. Totta vai taru? Totta. Se on... Totta. Oliko se flipperi? Joo. Joo, sit mä kuulin. Flipperi. Lontoon kaupungissa on lainvastaista ajaa taksia, ellei autossa ole mukana fossiilista vehnää. Totta. What the fuck? Oletko nähnyt monissakin Lontoon takseissa nyt on joku vehnäpussi? Jos olet ulkomaalainen, joka asuu Belgiassa, Belgiassa, et saa omistaa kyyhkyä, ellei sinulla ole oikeusministeriön poikkeuslupaa. Totta vai taru? Totta. Tarua. Väite oli totta, mutta laki kumottiin hiljattain. No illan. Kyllä mä muistan, kun tää oli vaimossa vielä. Nyt kuuluis jano. Niin, kun... Serkukset saavat Yhdysvaltain Utahissa mennä naimisiin, jos he ovat yli 65-vuotiaita, eivätkä enää voi saada lapsia. Totta. Oikein. Kyllä mä tiedän nää Utah-jutut. Utah. Serkujen kanssa naimisiin en oo tiedetty. Hip-hopista tunnettu Dab-tanssiliike voi johtaa pidätykseen Saudi-Arabiassa. Totta vai taru? No toivon, että on totta, mutta sanot taru. Totta. Se on niin tyhä liike. Ei. Sitä eikö se ole? Joo. Täppäys. Äijällä on vähän pyykkipoikkaa. Nyt alkaa niinku sattua jo vähän. Niin johon alkaa. Saa vittu, miksi piti tulla 100 tilaajaa täytyy? Miksi piti... Ajovyörän ajamiseen tarvitaan Israelissa ajokortti. Mitä? Tarua. Totta. Ei juo helvetti. Mä kohta näet täältä. Tossa oli joku vinni. Kuka nyt siihen laita? Hyy hitto, sattuuko? Ei. No. Tähän ei saatu sen takia laitata. Kanadan Albertassa on vastoin lakia sytyttää puujalkaisen. Kanadan Albertassa on vastoin lakia sytyttää puujalkaisen miehen puujalkatuleen. Totta vai tarua? Mitä? No, ollaan vastaan, totta. Totta. Ei nyt noin tehdä. Kuka sytyt? Onks joku tehnyt niin? No on varmaan. Sitten tullut laki. Etelä-Afrikan lain mukaan uimavukuun pukeutuneen nuorison tulee istua vähintään 30 sentin etäisyydellä toisistaan. Tarua. Totta. Kyrpä. Laitan tän. Kyrpää. Et sä oot WC:tä Sveitsissä, jos olet raskaana. Niin, että sun vauva on sinne. Aika fiksu. No oishan toi... Ei, se on tarua. Tarua. Jotkut kerrostaloyhtiöt ovat kieltäneet WC:n huuhtelun kello 22 jälkeen melun estymiseksi, mutta sääntö koskee kaikkia, raskaana tai ei. Eihän se on sitten, jos oot raskaana. Ei tossa mitään järvyyti. Kiva ja aina paskat. Jos sä oot sitten... Asut yksin ja sä oot raskaana. Niin, mitä se teet? Kiva, että aina paskas pönttö. Niin. Ihan täynnä paskaa nyt 9 kuukauden aikaa. Sulle se olisi noraa. Totta. Sinusuomalaisen pitää olla varovaisia, jos haluaa siipuilla koronaa nakulat ja vermakolkaupit. Ja saattavat syötyä maksamaan sakkoa. Mä oon sattu niin paljon naulaan, että mä pystyis keskittyneen. Nää paskeja ei tarvitse. On sattu, joo. Kato Iso-Britannia. Isossa-Britanniassa hevosesta vastuussa oleva henkilö ei saa olla päihtynyt. Totta voi tarvitse. Mitä? Iso-Britanniassa hevosesta vastuussa oleva henkilö ei saa olla päihtynyt. Totta. Totta. Mulla tulee itkua sattua. Jonossa etuilu on Japanissa sallittua, mikäli etuilijalla on kova kiire. Totta. Japani on kyllä sellainen, että se olisi ollut tarua. Tarua. Joo. Jonossa etuilun seurauksena saattaisi olla sakkoja tai vankilatuolia. No kun arvasit Japania, että miksi mä sanoin, koska siellä on kuitenkin kohtelijasta porukkaa muutenkin.
Olisi voitava. Miksi olet linnassa? Etoilin kioskilla. Saksassa on parasta olla hereillä, kun menee naisiin. Muuten ojaliitto saattaa julistaa viitattavaksi. Ai hereillä, niin. No, totta. Totta. Mä en sitten enää nielat sellaisen, saa huulet yhteen. Jääkäs, sen takia olla aluun kuolla. Naiset eivät saa ajaa autoa Saudi-Arabiassa. Totta. Taroa. Hyrää seinisti. Tämä laki kumottiin vuonna 2018. No niin, mutta Suomessa pitäisi olla sama laki. Sitä ennen Saudi-Arabia oli ainoa maa, jossa naiset ei saanut ajaa. No, mutta Suomessa pitäisi olla se. Niin. Voi muuta editoin tämän videon. Ei kuin video. Kysy! Ah, joo. Taas Iso-Britannia. Isossa Britanniassa mies voi lain mukaan virtsata julkisella paikalla, kun hän toimitus tapahtuu oman naapurin takarenkaan. luona siten, että oikea käsi on ajoneuvoa vasten. Siis oliko toi, että se väite, että saa? Isossa Britanniassa mies voi lain mukaan virtsata julkisella paikalla. Tarua. Vuoden 86 järjestä häiritsee käytössä. Automaattiset taksit ovat kielletty Japanissa. Tarua. Joissakin takseissa on Japanissa automaattisesti aukeavat ja sulkevat ovet ja se on täysin sallittu. Eli se on totta. Eikö sitä ole niin vitu? Eikö tarua? Eikö tarua. Automaattiset taksit ovat kielletty. Eli tarua. Joo, eli oikein. Vältä polttoaineasemien, jokien yhtyökohtien ja rautatiesiltojen kuvaamista Sambiassa. Totta vai tarua? Tarua. Totta. Tää. Ei saa kuvata. Alle puolet joku meni. Noni. Sattuu ihan vitusti. Lensikö kärppänen suuhun? Onko se mun varo? Kuvat, että naiset ovat ankarasti laitsa kielestä Intiassa. Totta, tarvaa. Lensikö kärppänen suuhun puistossa kulkiessa? Älä vain syljessä ulos, jos olet Japanissa puistossa sykyä käy kielestä. Totta, tarvaa. Sattuu! Onko sattuu ihan saatanasta niin tuossa? Ei jumalauta, mikä kysyisi. Eikö vastaus on siitä? Isossa Britanniassa on kiellettävä kuunnella musiikkia, joka toistaa pääosiltaan yhä jatkuvaa rytmikuviota. No totta. Ei oo. Laistakaa vittu kaikki. Mä en jaksa lukea tuota vastausta. Mä enkään lukenut aikaisemmin. Se on vittu hirveä. Ei oo. Voitko sä laittaa tohon? Tää on sattu heti. Itä-Unionissa Intiassa kansalaisilla on laissa määritelty velvollisuus kulkusirkan varven nähtyään tehdä hälytys kirkonkelloja soittamalla. Tarua. Kirkonkello ei hälytyksessä tarvita, vaan hälytystä tulee tehdä rumpua paukuttamalla. Sattuuko nenä? Sattuu. Suurlontoon poliisitoimien alueella isossa Britanniassa on kiellettyä kantaa laukkua jalkakäytävällä. Kuten jos pikkaata rengasta tankoa tynnyriä julistetta uimaltaalta vannetta. Tarua. Totta. Ei helvetti. Ai. Ei vittu näyttää oikeesti ihan paljon. Nyt ei voi noin veruuttaa. Australiassa Victorian osavaltiossa on laivastaista sitaa kirahvi ajoneuvoa, niin ajaa julkisella paikalla. Totta. Tarua. Ei. Laki kieltää vedettelyä vain vuohien ja koirien osalta. Ai niin, aivan, joo. Just näin. Mulla tulee itko oikeesti. Mulla alkaa vuota silmät. Naimisissa olevat naiset eivät saa Voliviassa juoda viiniä. Totta. Tarua. Kyllä saavat, mutta vain yhden. Nää loppuun on pyykyvät kesken. Kato mun naamaa. Jos asut Sourisissa, Prince Edwardin saarella Kanadassa, on laitettu tehdä kulmatontille 72 sentin korkeampaa lumiukkoa. Totta vai tarua? Tarua. Totta. Ei voi olla noin raskautta. Se on maks 72 senttiä. Jes. Anonyys, vlogit, joissa käydään yli 30 kertaa päivittäin kanssa kiellettyjä Venäjällä. Totta. Ekuadorilaiset pitävät henkilökohtaista tilansa niin pyhänä, että laissa on säädetty sopiva etäisyys, jota kasveihin tulee noudattaa. Totta vai tarua? Tarua. Ihmiset eivät saa Ekuadorissa hyvää häntä toisen esimerkiksi sydämessä. Laki on fiksi. Jos olet 14-vuotias ja huijaat koulun säästökokeissa, Bangladesissa voit joutua vankilaan. Totta. Nuorten tulee olla yli 15-vuotias ennen kuin kokeissa huijaamisesta voidaan tuomita vankilaan. Ei ole tarua. Missä sopitalissa laitonta valmistella rienaavia tai loukkaavia lauluja julkisella paikalla? Totta. Venäjällä saattaa saada tuomion Pokemon Go velaamisesta kirkossa. Totta. Yhdysvaltain Delawareissa on mahdollista mitätöidä avioliitto, jossa on solmittu yllytettynä tai filoväiten. Avioliitto voidaan lain mukaan mitätöidä, jos toinen tai molemmat avioliiton osapuolet ovat solmineet avioliiton filoillaan tai usutettuna. Missä vaiheessa?
Yhdysvalloissa? Delawareissa. Delaware. Se on Tarua. Totta. Ai hitto. Mä ajattelin, että siellä on sellainen, että jos on niin vaherissa, niin se on aina sitten. Voidaanko vastaa väärin nopeasti kaikki, niin saadaan nämä naamaa ja saadaan luvettaa? Joo, voidaan. Ei ole vahu enää näitä. Mä lähtee kohta tuntua tästä kulakorrasta. Toivottavasti mun lähtisi tuntua. Joo, just laittaa tonne sitten. Laitan tuohon. Venäjällä on lainvastausta osoittaa selvää epäkunnioitusta hallitusta tai valtion viranomaisia kohtaan. Totta. Tää oli helppo. Jos aiot ajaa autolla tai edes pyörällä Taimaassa, sinulla tulee olla paita ylläsi. Totta ei Tarua. Intiassa. Taimaassa. Siis Tarua. Totta. Ei. On. Kaikki ajaa ilman paitaa siellä. Ei näköjään saa. Ei vittu. Otetaan se. Mua sattuu ihan vitosti naamaan! Okei. Taimaassa soitetaan kansallislaulu 2. päivässä. Henkilöt, jotka eivät sysähdy kuuntelemaan ja kunnioittavalla kansallislaulua, saatetaan hiljattaa. Totta. Kyllä. Hyvä. Pohjois-Koreassa ulkomaan puolelta voi soittaa vain tietyssä rajoitettu koiranityistä. Koiran kolla. Totta. Tää sattuu oikeesti mulla tulee itse. Mä oon vaan ottaa silmät. Mä itken jo. Miesten leikin käyttö on Egyptissä laivastaista. Totta. Tänä päivänä laivastaista ei ole laivastaista. Eli Tarua. Joskus on ollut kuulemma. Siis mitä? Eikö se ole oikein? Ei. Miesten leikin käyttö on laivastaista. Tarua. Joo. Se olisi ollut ihan sama. Etelä-Afrikan lain mukaan miesten tulee mennä naimisiin itseään vanhempien naisten kanssa. Etelä-Afrikassa. Tarua. Tarua. Sellaista lakia ei ole. Ei varmaan ole. Mies on Tarua. Isossa Britanniassa tieten tyyppiset cheddarjuuston ja hallossa sito ilan lisenssiä on laitonta. Totta. Ei. Mutta aikanaan oli laitonta sitä jotain vittua. Isossa Britanniassa on kiellettyä nauttia perinteisiä hedelmäviiraita. Mince pie, joulupäivänä. Tarua. Tarua. Mä en jaksa lukea. Kun olet ruokaostoksilla Australiassa, älä innostu perunoista liiaksi. Oliko se siinä? Mulla on kuvata siinä. En pysty enää. Länsi-Australiassa on laitonta. Mitä haulus on? Yli 50 kiloa. En pysty häntä. Perunoita. Kato mun naamaa vittu. En näe mitään. Miten sille kävi sille perunalle? Joo, kysymyksen. Totta. Isossa-Britanniassa lainvastaista väittää olevansa kuningattaren henkivartiokaartin sotilas. Tarua. Mitä? Joo, Tarua. Tarua. Mulla on jotain enääkin. Mulla on räkää naama täällä. Eikö sun vuoro? Nyt on laittu sinne. Isossa-Britanniassa on vastoin lakia aiheuttaa julkisessa paikassa räjähdystä huusuttavaa ääntä. Totta. Tarua. Espanjassa voi saada sakot, jos ajaa autoa käsiikkunan ulkopuolella. Tarua. Totta. Joo. Tustu, sä oot ihan pitusta. Mut luotaan nenää sinua. Elefantit eivät saa mennä julkisille teille Etelä-Afrikassa ruuhka-aikana. Totta. Tarua. Äänen ole vaikallakin. Miten sanot elefantille sakot? No miten se maksaa? Se kyllä sinne voi olla. Miten se maksaa? Yhdysvaltain Floridassa henkilöt, jotka omistavat vaan... Ei tää pysy. Virhe.
Mene nyt vittu johonkin. Yhdysvaltain Floridassa henkilöt, jotka omistavat baarin, ravintolan tai muun liikkeen, jossa myydään alkoholia, voivat saada $1,000 sakon, mikäli sallivat tilaissaan käyvien heittokilpailun. Totta. Ei hiton kirjoja. Mä olisin vastannut ehkä Tarvaa kanssa. Polttoaine loppuisen auton Saksan autovaunu moottoritiellä laitan. Totta. Sama tietysti, sama tietysti. Samoin arvo, joo. Samoin saarella laivastasta unohtaa vaivonsa syntymät välillä. Totta. Kyllä. Hito tää ei hysy missään enää. Isossa pitäneessä laivastasta on tykillä ja etäisyyttä lähimpään asurakennukseen vähintään 275 metriä. Totta, totta. Turismia kannustetaan Pohjois-Koreassa jakamalla hallituksen myötä ja kortteja, joilla turistit pääsevät itsenäisesti iloiseksi tutustumaan nähtyyksiin. Tarvaa. Ihmisen kätteleminen kynnyksen yli on vastoin lakia Venäjällä. Totta. Tarua. Miksi sä sanoit totta, mutta on niin tyhmä. Ei enää paljon, nyt vedetään nopeasti. Joo. Aa, tää sattuu, tää oikeesti on hito tuskaa. Venäjällä on laivastassa antaa presidentille keltaisia kukkia. Totta. Tarua. Joulupukin asussa autolla ajaminen on kiellettyä Espanjassa. Totta. Tarua. Ei sitä saa. Voi saada 200 euroa sakin. Just. Venäjällä ei ole laillista ajaa likaisella autolla. Tarva. Ei siellä ole voita kuin likaisella. Kiinalaisen lain mukaan lapset eivät saisi vierailla vanhemmissa luona liian usein. Tarva. Tarva. Labradorin noutajien maahantuonti Israeliin on kielletty. Totta. Tarva. Että rottweilerit on kielletty. Isossa Britanniassa koiran ulkoiluttajalla on aina oltava varattuna herkkuvaloja koiralleen. Tarva. Tarva, kyllä. Pohjois-Korean hallitus säästelee kansalaisten hiustyylejä, sekä miehille että naisille on omat ennalta hyöksytyt. Totta. Tää on, joo. Eikö se ollut? Tää oli helppo. Niin. Viheltely on Uruguassa kielletty suljetuissa julkisissa tiloissa. Tarva. Tarva. Jos Taes joessa Iso-Britanniassa uiskentelee merkitsemätön nakikana, se on kuningattaren omaisuutta. Totta. Tarva. Mutta kihminen joutsen on. Mietitkö kahdesti ennen kuin jätät hotellilaskun maksamatta Ontariossa Kanadassa? Hotelli voi myydä autosi, jos teet niin. Totta. Tarva. Ei hotelli voi myydä autosi. No mutta niin. Hevosesi voi. Ai no taas, kato aattinen nyt tässä. Ai sattuu nopeesti. Älä sitä näytä enää yhtään. Suljetuissa Kanadan Ontarion provinssissa on kiellettä kiinnittää vitaan eloa ja laitteita haltuun. Totta. Totta. Valitettavasti valjojen aloittaisi kanssa Unkarissa, se on laivastaista. Tarua. Kyllä. Sattu. Sadekelillä kannattaa Jahvadissa ajaa autolla varovasti lätäköistä. Jos roskutut syyttä jolokulkia hyölle, saatat välttämässä maksamaan sakkoja. Totta. Kyllä. Tämä on helppo. Voit saada syytteen röyhtäyksestä julkisella paikalla valoilla. Totta. Tarua. Valoilla on astella ja voidaan konikin. Ettei fieroa sallita julkisella paikalla. Aha. Aikakauslehtien jätteenä on fosfolaatikkoina kielletty Japanissa. Pitäisi olla Suomessakin, mutta totta. Tarva. Jotkut reseptit saatavat särkylääkkeet tai yskelääkkeet saattavat johtaa siihen, että sinut karkoitetaan Japanista. Totta. Totta. Ai saatana tää. Isossa Britanniassa on vastoin lakialla. Totta. Huvissa väitys. Totta. Kyllä. Jes. Tarva. Tarua. Sairauksen leviöisen etäiseksi Japanissa raha ei saa kassalla siirtää suoraan maksajan kädestä kassaan käteen vaan. Totta. Torua. Oh! Nyt sitä laskee vaan tuohon elon olevan. Otetaan pois nää ja sit lasketaan. Okei. Okay. Ai. Nyt mä räkään ja kuolaan vittu. Miltä mun naapu näyttää? Tää oli kuipunut mun poskeen kiinni tuolta sisällä. Oh. Näyttää kuolta. Voidaanko ottaa kuvat? Ah.
En mä tajunnut, että on näin tuskallista. Mä sanoin, että tää oli meidän tuskallisin haaste nyt tähän mennessä. Mäkin ajattelin, että tää on hauskaa. Sanoin, että on paljon pyykkipoikia. Nää on vittu paskan vitutta. Yksi. 23. 18. Jei! Jatko vaitti. Mä vaitin. Tästä oli kiva. Mä olin aina hyvä. Aina mä hyvä. Nyt kun saatiin tämän päätökseen, niin voitte haistaa kaikki, mitä me lopetetaan tässä mitään jälkeen. Mä en jaksata enää. Me poistetaan tämä kanava. Ei vaan. Pistetään pikku arvonta taas. Pistetään 100 € arvontaa jollekin onnekkaalle. Mä tein aina pienenä muuten Silläkin mä kyllä. Mä en tiedä. Mä haluan nyt tehdä. Mä haluan elää mun lapsuuden unelmat. Ja mun niin sä asuit Paavolassa. Siellä kun ois tehnyt noin jostain. Ja siellä ois vähän istunut tässä. Mä tein aina näin. Miten mä saan piinni? Nyt mä olin aina näin. Eikä mä piinni. Mä oon Freddy Krueger. Krugerin Freddy. Niin, pistetään 100 € arvontaa. Jos haluat osallistua, niin kommentoi tuohon alas. Ei tarvi muuta. Tää on tilaajille tämä arvonta. Elikkä tilaa kanava, kommentoi alas jotain, ihan sama miten, niin sä oot mukana arvonnassa. Arvonta suoritetaan, ja se tulee tuohon alle se tieto. Tämän videon julkaisupäivästä, niin vaikka... Niin, tämän videon julkaisupäivästä tasan 2 viikkoa, niin sitä arvotaan se. Siihen aikaa asti osallistua. Tuossa vielä lukee tuossa, tässä lukee milloin arvonta alkaa. Ja tässä lukee... Tähän. Joo, leikkaan siinä. Muista tilaa kanava, käy tykkää meidän videoista, ota meidän somet haltuun, eli IG. Älä ole haltuun ota. Kiitos, katsoit video. Mä en koskaan tarkoittaa, että tää on vittu vielä saatamme. No se on aina sanomassa. Jees. Kiitos, katsoit video. Hei hei. Nice. Moi hei.